Antero lehtelevy pallosta. Lehto tuo kovalla temmolla palloa ylös. Pelaa sen kulman kellokille. Kello on kolmonen kättä vastaan ja kolmonen pohjaan. Pelaa pallon Päkille, Ziegler. Ziegler käyttää screenin, ajaa Nixonen vastaan sisään. Ja pallo pyörii raudoista ollut. Se pallo päätyy Kellogin käsiin. Kellog ajaa nopeasti ja nostaa tyylikkäästi Pyrinölle kaksi pistettä. Pyrintö siirtyy ensin. Lehto pelaa pallon Peltokankaalle. Kellog vetää toisen kolmosen tällä kertaa raudoista ohi Kevin Ware levypallossa. Pack. Peltokankaasta taas otettua pallon. Antero Lehto toiseen päähän syöttää kulmaan Kellogille. Heittoharhautus ajaa sisään ja häntä rikotaan layupissa. Rikkojana on Peltokangas. Penkille Heinonen ja Heinonen kaksi kertaa Heinonen. Ensimmäinen vapaa heitto Kellogilta sisään. Kellog ensimmäinen pohja. Kellogin toinenkin vapaa sisään. Tilanne 5-7 Pyrinnön eduksen. Nixon, Osku Heinonen pelaa sisään Peltokankaalle. Peltokangas Kellogille ja Kellog nostaa kaksi pistettä. Ja häntä rikkoo vielä tilanteessa Ziegler, joten seuraa and Kellog heittämässä bonus vapaa heittoa. Vapaa heitto sisään. Bear. Pelaa pallon ohi. Osku Heinonen ottaa ottaa levypallon ja pelaa eteenpäin sen Kellogille. Kellog on ajamassa loppuun asti ja tilanteessa rikkoo Miika Marttinen, mutta näyttää, että hänkin jo. Kellog ensimmäinen vapari pohjaan. Siellä on toinenkin vapari sisään. Vapari tyviä 3-1-2-4 korjaa hyökkää. Ziegler ohi ja pomppupallo lopulta saa Antero Lehto, joka pelaa paljon Nixonille. Nixon Kelloggille. Kellogg ottaa kolmen pisteen heiton ja se menee sukkana sisään. Kolkki pohjaan 3-5. Ehdolle. Lehto pyytää Peltokankaan screenia ja myös käyttää sen Kellogg. Kellogg ottaa kolmosen ja jälleen ja keskelle keksintöä. Kaventaa eron sotalaisen Osku Heinoselle. Lehto pelaa pallon nousi Kellogille. Kellogg hypyttää Veerin, ottaa keskimatkan kakkosen ja laittaa sen sisään. Keskeltä Kellogg täysin puhdas 2 pisteen suoritus. Lehto takaisin Kelloggille. Kellogg 5 sekuntia hyökkäysaikaa. Kellogg ottaa keskimatkan kakkosen ja se menee sisään. Pitkä 2 pistettä Kellogg ja se. Lehto Kelloggille. Kellogg ottaa vapaan rita kakkosen ja laittaa sen sisään. Kaventaa pisteen. Kaventaa. Pelaa Petri Heinoselle. Heinonen korin alle Kelloggille. Kellogg nostaa 2 pistettä. Nostaa 2 pistettä ja näin hänelle vielä yksi bonus. Vapaa heitto Kellogg vapari viivalla. Ja bonus vapari sisään. Kaventaa eron 3 pisteeseen. Where? Kellogg spin move nostaa pallon. Pomppi ohi, mutta levypallossa Peltokangas. Kellogg Nixonille. Nixon ottaa itse kolmosen ja keskelle sukkaa. Nixon keskeltä kolkki pohja 6-2-5-5.